Siinä olisi sitten vähän illallista. Eli kyseessä on siis tällainen tuote. Se on aika halpaakin vielä. Se on semmoinen 70 senttiä maksaa tämmöinen yksi pizza, että hinta määräsuhde on kyllä kohdallaan, vaikka enää nyt ole kuin tämmöisiä pieniä 20 grammaisia, mutta siihen hintaan kyllä ostaa jo useamman. Niin, ja parasta näissä on se, että nämä pystyy tarvittaessa syömään myöskin kylmänä. Mutta oikeastaan kaikista parasta tämä on kuitenkin, että paistaa uunissa, niin kuin mä olen tehnyt. Että sen verran voisin korjata tätä valmistusohjetta, kun täällä sanottiin jotain, että 5 minuuttia pitäisi paistaa 225 asteessa, niin mun mielestä tulee kyllä parempaa, kun paistaa semmoisen 8-9 minuuttia tätä, niin saa vähän rapeamman pizzan. Et mä kokeilin tuossa edellisen paistaa se 5 minuuttia, ja siitä tuli semmoinen aika lötkö, vähän samantyylinen kuin mitä mikrossa. Mutta näistä saa kyllä uunissa aika hyviä, et ei nyt ihan hirveästi häviä millekään pakastepizzoille. Tätä voi kyllä ihan rehellisesti suositella.